Se käy. Puhu. Oh, yes. Mä pelaan tää nyt Aksunkaan NHL, missä mä edes olla. Mä oon tuolla. Sä vaan tuut taklaamut. Oikein. Ai sä sait jäähy. Niin. Oh yes. Oh yes. Paitsi, niin muuten sä pelaat toisella tyypillä. Älä oo kamera edes. En mä olekaan. Nyt ei kametuksessa. On kyllä ihan huijausta. Sä tuut taklaamut, kun mä koitin vetää. Ja sä estät mun työtä. Mä en saa sitä. Mä tuun taklaan vielä. Mitä sä? Mä sain taas jää. Älä mut kiekko, mä saan jäädä sinne. Nää. Oikeesti. Ai sain. Taas jää. Ai tuli. Oikeesti, älä jaksaa. Joo. Joo, sä sait taas jäähy. Älä tietämys niitä saa jäähyjä. Sulta kaikki pelaajat pois. Mä en oikein tiedä. Wow. Haluuks vielä? Ok. Herra jestas, en mä vielä otakaan. Kui? Mä vaihdetaan vaan. Aivan vaan. Tää mun tyyppillä on loppa. Oh jes, mä saan. Nyt tulee paitsi. Ai! Ei tukka. Sä otit se kiekko, kun mä olin lämäämässä. Mitä sä vastustajat syötit tänne? Ai Se mun tyyppi syötti vastustajat. Mitä sä? Auttakaa nyt vähän. Hei. No niin, mun kaverit ei auta mua. Mitä vittu? Taas! No vähän oli. Ai saan. Mikä tää meidän äitipuoli? Puhelin soi. Puhelin soi. Me puukeittiön. Me kuvataan nyt. Me kuvataan nyt, niin me puukeittiön. Niin äänes muuta kuuluu. Oho, mä en edes. Ei. Ai. Älä siinä puhu. Leo, Älä puhu siinä, me kuvataan. Oh yes. Ei. Ei. Mä haluun se kiekon. Missä menee? Siihen. Oh jes, mä syötin aitaa. hienoa. Ei. Joo. Ei. Sit tuli jäähy. Tuli jäähy just. Kun herra. Tai sulla on kiekko. Kummal tuli toi jäähy? Toivottavasti tulee. Mä en halua jäähyä. Haluuks sä? Joo. Kumpi voi? Eikös kumpi voi? Jännittää niin, että kumpi voittaa. Niin. Kuka voitti? Ei se ollut tänään. Ei kumpikaan saanut vai? Aha. Mä oon huono tekee maalin, mutta mä olisin hyvä puolustaa.
joo, ei nytkään. Tää on mun onnenpäivä. Mhm. Mikä hyvä? Mä tiedän. Puhuu jo venäjää. Mhm. Ah! Käntä. Oi. Ei. Joo. Joo. Ei. Ei. Eikö joo? Ei. Ei. Nhưng mà điều này ngắn lại có En hơi mä sai muista. tiền coi như Oi. Joo. Ei ku. Joo. Ei ku. Ei joo. Mä kaadin. Ei siis kolmella päätteli loppuun tekemään. Ehkä. En mä tiedä. Koska mä haluan kyllä jossain kohtaa. Mä en mitään tehnyt. Kaikilla. En mä mitään tehnyt. No joo, mä kaakkalaan siis on. Joo, mä joudun jäädä. Hei, mitä sä teet? Mulla lähti kypärä. Mulla lähti kypärä, kun sä teit mun tolleen. Tai siis mun yhden tyypin lähti. Katon nyt. Tuolla ja mun maalin kanssa. Just toi nyt kuka mä oon. Tämä maali. Mulla lähti kypärä päivissä. Ja bên đây là có khẩu này tiền sẽ một miếng này. Mäkin haluun maaliin. Kuka nyt tekee? Mä maalaan. Se on se ihan mun maaleja. Siinä on sun joukkoja laitos. Painaa Oota. Elikkä. X. X noin. Mä maalaan. Mä en voi ottaa. Tää tulee voittaa sut, koska nää on automaattisen maaliskat. Voi voittaa mut. Paitsi jos mulla on automaattinen maalivahti. Mulla on automaattiset kenttäpelaajat. Mä oon täällä. Sota kuule. Kato mua. Cái này cái xong má này cái kim nó chỉ Tylsää. sai để vô. Mä en pysy pelässä. Missä mä solattaa? Nyt mä otan maalivahdin pois kokonaan. Mä en haluis. Niin, mutta sit mä saan sen pelaajan lisää kenttää. Niin. Mut sit sulla ei oo maalivahti. Niin, mutta sit mulla on ylivoimaa. Anh đổ lên mình cái nào hơn. Cỡ nào hơn cỡ mấy xã. Me ollaan kuvattu vähän paljon 9 minsaa. Niin vai, koska 15 minuuttia raja. Anh mới nhìn là mua bán này, mới nhìn thì biết rồi. Thì vừa thì phát thì 2 người mới nhìn là mua bán. Maalin väli. Có rằng bơi sạch to nó cuốn cho này thì mới là cái xưa nó dưới nhỉ xâyของupload trên cái này Mitä sä teet? Voi. Sä pääset mun päähän. Sä et muuten mene mun päähän. Mene mun päähän. Mene mun päähän. Miten mä pääsen sun aitoon päähän? Có đâu,เพราะว่ามันจางเขาซอมันจางเขาแล้วนะตรงนี้เขาขุนเราจะว่า Vai เป็นจางเขา tarkoitatko sä niinku tässä Anjalalle siihen päähän, missä sun maali on?
การหัวหน้าเก่ามันที่ตกงานเสียนะที่ ไม่ เขา ทำ รับ ไม ตัดหญ้ารับทำความสะอาดบ้านเสียรับของเสียเคยเห็นตอนฝึกงานตกงานน่ะ ที่มา ไปจ่ายทีนะเขาไทยเขากินเข้ามากับเขาไทยกินเขียวก่อนที่มันหญ้ามันอยู่ที่กันมันกระจายมันก็เขา มาเป็นสุภาพ อันนี้เคยไปสอนมันจะเอามาเรียนรู้ไป มาทำสเกียร์ก่อน เฮ็ดซอ โอ้ยจอด C'ha delle sidette che mangia Amalia. เอ้ยโอ้โหมากันไหวกัน Cagnari. แม่เป็นไรโอ้ยโอ้ยเอ้ย Yytä. Ja tiputin hanskat. Nyt sä muistat varmaan, millain tällainen. Mä oon taas voittanut, koska mä nyt sitten täysin. Se on yksi iskuni. Ei kun? Ai mitä? Toivottavastikin ytkättää taas. Mä katson puolusta meidän joukkoja, että mä löin sua turpaan. เขาเป็นบอกเรียบร้อยแล้วล่ะ